Immateriaalioikeuksilla on tärkeä tehtävä EU:n talouselämän ja yleisemminkin yhteiskuntiemme kannalta. Mallit, tavaramerkit, tekijänoikeus. Ne ovat läsnä kaikkialla yritystoiminnassa ja kansalaisten arjessa. Varsinkin tavaramerkkejä on kaikkialla ympärillämme tukemassa yritysten viestintää ja auttamassa asiakkaita tunnistamaan tuotteen alkuperän. 90-luvun puolivälin jälkeen tavaramerkkejä on ollut mahdollista rekisteröidä ja suojata EU:n tasolla. Mutta aina tavaramerkkiä ei voida rekisteröidä. Liikasuoja voi olla yhtä vahingollista kuin liian vähäinenkin suoja. Tietyn tavaramerkin rekisteröinti saattaisi loukata muiden henkilöiden oikeuksia. Kun syntyy riitoja siitä, mitä on mahdollista suojata, asia saattaa tulla Euroopan unionin yleisen tuomioistuimen käsiteltäväksi. Jos tavaramerkillä vain kuvaillaan tuotteen ominaisuuksia, tavaramerkkiä ei voida suojata. Yleinen tuomioistuin epäsi hiljattain esimerkiksi merkin Viru Protect rekisteröimisen lääkkeitä varten, koska se oli kyseistä tuotetta kuvaileva. Tavaramerkki pitää myös rekisteröidä vilpittömässä mielessä. Tästä aiheutui se, että tuomioistuin kumosi tavaramerkin Neymar-rekisteröinnin, jota oli hakenut muu henkilö kuin kyseinen kuuluisa brasilialainen jalkapalloilija. Unionin yleinen tuomioistuin ei käsittele ainoastaan tavaramerkkejä, vaan myös muita immateriaalioikeuksia, kuten mallioikeuksia ja tekijänoikeuksia, ja näiden kaikkien oikeuksien keskinäistä vuorovaikutusta. Joissakin oikeustapauksissa, kuten Vespa-merkkisiä skoottereita koskeneessa asiassa, saman tuotteen osalta oli kyse mallioikeuksista, tavaramerkeistä ja tekijänoikeuksista. Immateriaalioikeuksiin liittyvät asiat edustavat huomattavaa osaa yleisen tuomioistuimen työmäärästä. Tuomioistuin pyrkii näissä asioissa sovittamaan tarkasti yhteen tarpeen suojata immateriaalioikeuksia ja edistää tervettä kilpailua niin kuluttajien kuin yritystenkin edun nimissä.